syömiseen. Mä oon täällä nyt. Nyt alkoi tapahtua. Jukka! Emil! Vanaja! Paljon kuuluu sulle? Väinö! Mitä on se Väinö? Nyt mennään saunaan! Minä olen pikkupoika posteljooni. Se on vain mitalin toinen puoli. Minä en aio luovuttaa! Pertun Brett! Laulusi elää! Piti mun silmieni tääkin vielä nähdä. Ja mikä mulle rupesi tuossa ruuan päälle rauriin? Nyt tuli paikalle paukkupepe! Meno jatkuu! Totta Mooses! Minä voin laulaa taustalla! Tämä viha peräisiin. No, ylös! Nyt lähdetään uimaan! Sinän tekemiin. Ammatiltaan sotilas, hän aina taistelee. Hän USA:ta puolustaa. Justiin niin! Alkakaapa kuuluttaa! Ja väkeä kokoon kutsumaan! Havi! Aika lisää! Se on Jukka kun puhuu! Nyt lähti näkömu kiiltä ja kimmeltä! Kaikki monopäät ruokalaan! Jos Notskilla palaa syytön mies, ei siitä kylmene sun kotini. Jos Notskilla palaa syyllinen mies, silloinhan poliisi oikein ties. Jähtettykää toi! Olen itsekin suolapatsas. Varomies, ulos pihaan teidät säättelen ja pensällä vanenen. Atum! Jumalisten vanaja. Myös Ristokin.